Okei, eli tähän koruun sä tarvit tällaisen. Sä voit käyttää myös sormia, mutta mun mielestä tätä on helpompi käyttää. Voit käyttää myös koukkua, mutta mä käytän mieluummin sormia, sillä se on mun mielestä kätevämpää. Ihan aluksi sä tarvit yhden ruskean kumilenkin. Sä laitat sen siihen toiseen tolppaan, kiepautat ja laitat sen siihen toiseen. Sitten sä otat yhden violetin ja laitat sen niiden tolppien ympärille ilman sitä kiepautusta. Sitten taas ruskea samalla tavalla kuin se violetti. Sitten otat sen violetin ja laitat sen sinne sen ruskean alle. Siirrät ne ruskeat niiden tolppien yli siihen keskelle. Ja violetti takaisin. Otat yhden uuden violetin ja laitat sen siihen ruskean päälle. Sitten ne ruskeat sinne alas. Ja violetit siihen keskelle. Ja ruskeat takaisin. Sitten otat taas yhden ruskean ja laitat sen siihen violetin päälle. Laitat violetit sinne alas. Ja siirrät ruskeat siihen keskelle. Sitten taas violetti siihen takaisin. Ja sitten otat taas ton violetin ja laitat sen siihen. Sitten ruskeat tonne alas. Ja violetit siitä yli siihen keskelle. Sitten kun sitä korua alkaa muodostua, niin jatkat sitä sitten sen verran, että se mahtuu sun ranteen ympärille. Sitten laitat ne alemmat vielä siitä yli niin, että siihen jää vain 2 kumilenkkiä. Siirrät ne siihen yhteen tappiin ja sitten sen pitäisi näyttää tältä. Sitten tarvitset taas sen S-muotoisen koukun. Niitä on myös C ja O-muotoisia, mutta mä käytän tätä S-klipsiä. Venytä tuota kumilenkkiä. Ja laitat sen S-klipsin siihen ja kiinnität sen vielä siihen toiseen päähän. Nyt sä voit laittaa sen ranteeseen tai antaa sen vaikka jolleen kaverille lahjaksi.